Tervetuloa jälleen kerran Tu-tu-tu-tu-ran-su-for-maru-morsu-morsun-perään-pariin. Minä olen... Mitä tää tekee? Minä olen... Jokastan kahvia ennen kuin minä sanon, kuka minä olen. Apua, minä olen samaani! Herran pieksut, minuahan tarvitaan. Anteeksi, mitä? Oi, täällä on tällainen meininki. Joo, joo. Mitä minä mukaan voin tehdä? Laitetaan tuohon ilmapallo. Laitetaan tuohonkin ilmapallo. Seppo ompi niin vihreä. Seppo ompi niin saakeli vihreä. No ei, hyvänen aika, se meni taas pieleen tää mun juttu, kun tää tökkäs tähän niinku silleen sniksin. Eiks mä voi poistaa tätä? No ei se haittaa. Seppo ompi niin karvainen, se haisee aivan kaakalle. Miksi mä oon näin tyhmä? Miksi mä vaan tee tästä tällaista reittiä tän? Sinne vaan. Siitä vaan hakee juustoa ja hyvää tulloa, joo. Juusto on maukasta. Se on jokaisen lempiherkkua se juusto. No niin, hyvät naiset ja herrat, kuten hyvin tiedätte, niin minun nimeni tosiaan on Ribasaurus, joo. Ja minä olen hiiri. Ammatiltani minä olen juuston metsästäjä, joo. Joo, minä kävin tuolla, apua, kävin tuolla Kajaanin ammattiopistossa opiskelemassa juuston metsästystä, kyllä. Kyllä vain. Valmistuin sieltä tuossa vuonna 1985, joo. Joo, se oli hauskaa aikaa. Muistan nämä mun kaikki kaverit, siellä oli niitä allupalluja ja siellä oli kaikenlaista, joo. Ja apua, herra pieksut, eikö jäi tässä pudonnutkaan alas? Joo, se oli kyllä oikein mielenkiintoinen elämys, joo. Ja oli tämmösiä opettajia, tämmösiä sakelin katsumaussiopettajia ja sit siellä oli tämmösiä kaikenlaisia outoja kavereita, joo. Joo, mutta joo, hyvinhän se sitten loppujen lopuksi meni, valmistui ja minä sieltä ja nyt minä teen työtä niin tässä, että keräilen juustoa ja eihän minä yhtään osaa tätä hommaa, mutta ei se sillä lailla haittaa totta puhua. Vai puhutaanko me totta? No ei aina, sillä opetettiin, että aina ei kannata puhua totta. Totuuden sanominen, totuuden lausuminen on väärin. Väärin! Haluan tuonne! Päästäkää minut! Päästäkää, saatte 5 markkaa, jos mä pääsen tonne. Ihan oikeesti. Se ei ollut edes vitsi. No niin, saakeli. Ja meidän levelimme on yhä tässä 40. Joo, 40 on hyvin mielenkiintoinen levelimäärä. Se tarkoittaa sitä, että minä olen 40-vuotias ja oppimaan innokas. Nyt minä olen uusi... Et tapaa mua. Testataan uudestaan tämä minun erityislaatuinen juttu. No niin, ei ole. Oi, että kun on nätti. Aivan saakelin nätti laite. Laite, mikä laite, en mä tiedä. Siinä on teille laatikko, olkaa hyvä. Saatte käyttää minun laatikkoani hyväksi. Minä rakensin sen ihan teitä varten. Joo, laatikot ovat mielenkiintoisia asioita sen vuoksi, että laatikot ovat oikeasti vihreitä, eikä suinkaan sieniä. Eiköhän? Joo, mielenkiintoista tämä elämä, kyllä. Ettekö te pääse siitä, hyvä rouva herra? Laitetaan tuohon tuolla. Ai, sä pääsit sieltä, hyvä rouva herra. Mittoho titlee tarvii? Mikä Kriamin titteli? Missä on junkaan jotain tittelipippeleitä? Minäkin haluan käyttää tätä. Oi, että kun nätti! Pääsetkö sinä sieltä? Ei hätää, minä laitan sulle ilmapallon tähän kaveriksi, joo. Ops, anteeksi, eikö se auttanut yhtä? Apua, paniikki päällä! Ei hätää, minä autan sinua. Minä olen sinun paras kakkasi. Ai, sä pelastit sen! Se pelastit, te olette niin rakastavainen juusto! Minä rakastuin teihin, kun te olette niin rakastavainen! Ei. Minä en voi rakastaa sinua. Tiedätkö miksi? Siksi, että minä olen niin liian itserakas. Mä tajusin just yhden asian. Mä en oo vielä 40-levelinen. Minä olen vasta 39-levelinen. Ja tuo ihme-levelijuttu tossa, mikä näkyy, niin se näyttää vaan, että kuinka paljon mä tarvii, että mä saan levelimäärä, joka siinä näkyy. Ohjausta! Ohjausta! Oi rämä käpälä! Minä olen hiiri, jolla ei ole lainkaan enää kasvoja jäljellä. Tämä on väärin. Tämä on niin ei hyvänen aika, mihin meidän pitää mennä. Apua! Tiedättekö te, mihin meidän pitää mennä? Kolo on tuolla, miten me sinne päästään? Haluun tonne, koloon. Päästä mut koloon, saat 5 markkaa, jos pääsen koloon. 50 markkaa.
50 euroa, 30 markkaa, 6 markkaa, 5 penniä, 9 patukkaa, 5 silakkaa, 5 solakkaa, silakkaa, 5 restore-floppia, joo, mitä? Apua, sinun täytyy pelastaa meidät, meidän täytyy saada juustoa, juusto, eikö meillä on jo juusto, meidän täytyy saada juusto perille, se on meidän elämän tehtävämme, meidät on koulutettu viemään juusto perille, tai ainakin hakemaan se juusto, no niin, mä haluan tuohon, päästä minut pahasta, saat 5 kakkaa, jos päästät minut pahasta, päästä minut pahasta, sä et osaa pelata tätä, jopa mä osaan paremmin kuin sinä. Sinä olet epäonnistunut yksilö. Minä olen täydellinen yksilö. Äläkä mene mihinkään, Wilmsteri, sun täytyy hoitaa tää homma. Hoida se kunnolla homma kotiin. Haluan viedä juuston perille. 40 sekuntia aikaa. Mitä sinä aiot? Mitä sinä teet? Mitä sinä yrität? Mitä sinä teet? Mitä sinä aiot? Mitä sinä yrität? Mitä sinä teet? Mitä sinä teet? Minä olen Rimasaurus, sinä olet Kanasaurus, minä olen Supersaurus. Kyllä tämä tästä, nyt se riehuu kuin mikäkin, pian me pääsemme läpi. Täytyy vain yrittää, täytyy luottaa itseemme. Kyllä tämä tästä, ei saa luovuttaa, melkein läpi, aika loppu. Ei mä vihaan tätä kenttää. Minä vihaan tätä kenttää, kohta tulee lakikohtaus. Onks mulla edes nauhoitus muuten päällä? On. Ja mä kuolin! Minä kuolin! Tämä on katastrofaalista! Mun täytyy äkkiä juoda kahvia suruuni. Jaa. Jaa, se on semmonen homma, että... Kahvi on hyvää silloin, kun se maistuu kahvilta. Jos se maistuu pahvilta, niin siinä on ehdottomasti jotain vialla. Mutta se on silti ihan niinku juotavaa. Mutta se vain maistuu pahvilta. Mutta eihän siinä maulla ole väliä. Se millä on väliä, niin se on... Se on tukkasotka. Mä en tiedä mitä mä selitän. Kuka on Hanska Girl? Vedätkö sä aina Hanskaa? Apua! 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 Peli alkaa! Minä olen elossa! Minun täytyy voittaa! Dinosaurus Godzilla! Godzilla! Minä rakastuin sinun Godzilla! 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 Tiedätkö kuka minä olen? Minä olen Rimasaurus! Godzilla! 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 What the fuck? Miksi me saa tuota juustoa? What the fuck? Sain mä sen juusto? What the fuck is this shit? What the fuck? Godzilla! Godzilla ei! Godzilla! Älä tapaa minua! Kiitos Godzilla! Mä jo luulin, että sä aiot murhata mut. Minä jo luulin, että minä kuolen. Se oli aivan hirvittävää. Hirvittävää! Hirvi! Hirvi on täällä! Hirvi on täällä! Mä voitan! Mä en voita! Apua! Apua! What the fuck? What the fuck? Ei perhana, joku sakeli Wilmsteri on mennyt jo aikoja sitten tonne maaliin. Minä luulin, että minä voitan, mutta ei. Wilmsteri on sieltä, mä olen voittanut jo 20 sekuntia sitten, koska mulla ei ole muuta elämää kuin Transformers, joten mä aina voitan. Yeah. Mä aina voitan. Yeah. Mä aina voitan. Tää on kyllä aika epäonnistunut tää mun tekele, jos totta puhutaan, koska siinä nyt, joku siinä nyt puuttuu. Ihmiset ei osaa käyttää sitä, edes mä en osaa käyttää sitä, vaikka mä itse tein sen. Eikö se ole vähän huono homma? Voi hyvänen aika, olen pahoillani tästä, olen hyvin paloillani. Olen paloillani tästä asiasta, hyvin paloillani. Perhana, eihän tää souris, mikä sä oot, lintu, eihän hiiri. Apua, eihän tää, kai asia on kunnossa. Oho, meni vähän huti. What the fuck? Moi, mä oon täällä. Tule tänne, juokse! Oi saakeli. What the fuck is this fucking shit? What the fuck? What the fuck are you doing, you fucking asshole? Are you crazy? Did you just try to kill me? Why would you kill me? I am your best friend. I am your best friend forever and now I'm fucking dead. That is your fault because you are so stupid that I will kill myself for now. What the fuck?
Mä kuolin uudestaan! Minut herätettiin henkiin, mutta minut herätettiin siihen kohtaan, jossa minun kohtaloni oli kuolla uudestaan. Minut herätettiin siis väärään aikaan henkiin. Minut olisi pitänyt tuoda siihen aikaan ennen kuin minä tein itsemurhan. Mm. Kyseessähän oli siis aika matkustus, eikö vain? Kyllä. Okei, mä oon pian samaani. Sitten kun mä oon ollut samaani, niin mä lopetan taas tätä jaksoa. Joo, okei. Kiitos kun katsoitte kaikki. En mä vielä lopeta. No niin, Sakirin itse ei näytä nyt, mihin susta oikeesti on samanina. Saatat ehkä voittaa minut. Saatat olla ehkä minua aina askeleen edellä, kun olet normijuusto, eikö hiiri? Mutta nyt... Apua, mikä toi oli? Katsotaan, onko susta mihinkään? Niin, onko susta yhtään mihinkään? Eipä tai... Anteeksi, että minä röyhtäisin. Röyhtäily on hyvin ruma. Mitä sä yrität kertoa? Tännekö pitää mennä? Ja näin olemme ylhäällä! Minä olen Jylhäkallion kuningas! Ja voitto ei tule kotiin, perkele! No joo. Jos tuolta puhutaan, niin voisimme jättää tämän jakson tässä taas kesken. Eikö sisään? Joo. Okei, joo. Kiitos kun katsoitte. Ja nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa. Hyvästi! Ha ha ha!